joten mä tiputtelen tänne kaikenlaista. Joo. No niin, morjesta taas Elonaan. Noijeliin on tullut juhlallisuudet. Ja täällä on kaikille, koko perheelle, kaikenlaista kivaa. Kuten satunnaisia kojuja, joissa myydään vähän kaikenlaista ylihinnoiteltua roskaa. Kuten näistä hinnoista näkyy, niin saa jonkin verran tienata, että niitä saa ostettua. Mutta todellakin niiden arvoista, kaiken sen rahan arvoista, varmasti. Ja sitten koko perheelle täällä on tämmöisiä kivoja leluja, kuten giljotiineja, joka on vapaasti yleisön käytettävissä. Myöskin hirttaköysi löytyy. Ja hirttävänä olevaa henkilöä saa aivan vapaasti hakata täällä. Eli tämmöisiä mukavia juttuja täällä korvatunturilla tällä kertaa. Mutta nyt meillä olisi tämmöinen tarkoitus, että me paukutellaan jonkin verran ja juhlistetaan tätä kunnon pyhäpäivää. Joten me lähdemme matkaan tonne länteen takaisin päin. Ja toivottavasti me ei tässä kauheasti kuolla nälkään. Tuossa on jo. Kävin tuolla leipurilla ja sitten nappasin sieltä mukaan vähän tummoista, kuten nuudeleita, jotka ehti jo mädäntyyn. Kiva. Mutta me tehdään tuossa pikaisesti tuommoinen leipä. Napsitaan se kitaan tuosta ja sitten otetaan vähän tuota lunta vähän naamaan, niin pysyy janoloitolla. Ja sitten me voitaisiin jo toivottavasti me päästään jonnekin tai löydetään ruokaa, koska tätä tyyppiä tuntuu nälättävän aika lailla. Joten murhataan sitten täällä muutami tosta ja otetaan tuommoinen tosta. Noin. Less ape nut. Pistetään naamaan. Noin. Se kyllytti meidän nälkää vähän se, mutta ei niin kauheasti. Joten jotain muuta pitäisi kyllä löytää. Vikkelään. Onneksi meillä tuli tommonen puu tossa vastaan. Voidaan siitä napsia vähän niitä citruunoida. Otetaan tosta noin. Otetaan tuu. Lemon juice salad. Kuulostaa oikein herkulliselta. Otetaan nyt kaikki tossa noin. Niitä jää meidän kavereillekin vähän mässyteltävää. Nyt vedetään tosta paraa päältä. Eiköhän niille nää puddingit maita hyvin. Joo. Tossa nyt taas tuli pari päivää ilman uploadeja, mutta piti vähän tuossa relaksoida itsensä kaiken editoinnin keskellä. Joten noin. Kaikki on syönyt tossa. Et sä nyt sitä syö. Mä otan sen Grimberin. Joten mä nappaan tosta vielä vähän. No en mä tuota vielä kyllä kukkaa. Kukkaa sitten, kun on tarvetta. Mutta eiköhän näillä mässyillä jo selviä tonne Palmiaankin. Ja tosta tuli toi pieni. Niin sai mässyteltyä kunnon banketissa. Ja täällä tulee tehtyä sitten jotain oikein jännää. Kuten kohta näette. Sitä ei. Stain Harvester kuulostaa epäilyttävältä. En mä nyt semmoista. No niin, sain tilutettua sinne. Kamaa taas hyvät määrät, joten nyt on hyvä lähteä. Näin. Yhtään ylimääräistä mukana. Ja me saataisiin mahdollisesti jotain kivaa tuolta varkaitten
lempipaikastakin. Mutta täällä ei nyt oikeastaan mitään meille niin kauheasti tähdellistä. Tähdellisellä tarkoitan semmoista, että meillä ei ole tarpeeksi rahaa ostaa oikeastaan mitään. Mutta pitäis mennä nukkumaan taas. Joten jatketaan matkaa tänne. Meillä on oikein erityinen operaatio täällä nyt käynnissä. Ja täällä tuli näitä pikku rosmojakin. Ja nää näyttäis aika helpolta sinänsä. Mutta koskaan ei kannata sanoa tolleen. Koskaan. Mitä tahansa voi tapahtua. Tämä ei nyt kauhean hyvältä meille vaikuta. Oi, meillä on confused päällä, niin tää liikkuu vähän minne sattuu. Ai. Ette koske muu. Perhana. Ui. Ai. Hyvä tyttö, tapanne kaikki. Mene pois. Mene pois. Pois. Hyvä. Kuole. Noin. No niin. Rosvoista tuli ryöstettyjä. Ja me napattiin täältä niiden ryöstösaaliit. Kaikenlaista. Oi, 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 oi. Herkullista. Ei me tota isoa saamarin kiveä nyt ruveta rahtaa mukaan, että toi on uskottaa jäällä heittokivi. Ja täällähän on kaikkea kivaa. Ja nyt meillä on taas kädet täydet. Tää on kaikenlaista hyvin järkevää hommaa. Mutta täällä on yksi henkilö, millä mä haluaisin puhua. Nyt kun minä löytäisin sen. Ja olet nukkumassa. Okei. Okay. No, vedetään mekin tossa pikaset torkut. Huomenna tulee pitkä päivä. Ja hyvin hauska päivä. Mahdollisesti. Ai niin, olisi pitänyt kokata toi rosvapomo jollekin tossa noin. Olisivat siitä saaneet vähän mässyä. Ei kai se nyt niin tarkkaa ole. Haluaisitko sä vähän mässitellä? Tyttö tossa vähän vaikka tommosta noin. Maistuisko? Kyllä maistuu. Tuli vähän huono olo sille, mutta semmosta on elämä aina välillä. Vähän kuin kannibalismia tossa tekee. Kyllähän se saattaa vähän masentaa tossa aina välillä. Tapataas tosta vähän ruokaa mukaan. No. Sitten mennään kattoon, jos tämä yksi olisi täällä näin. Juodaan tosta vähän lunta. Ettei kuolla janoon. Ja sitten mennään tälle kivalle tyypille puhuun. Sä et oo täältä, ootko? Kyllä mä pystyn ihan sun hajustas veikkaa. Mutta toi maailma ulkona tuolla, niin se on opettanut mulle, että heikkoja käytetään. Mutta ulkomaailma katsoo meihin alaspäin. Joten me pistetään se ulkomaailma tunnistaa meidän mahdin. Hei muukalainen, haluaisitko liittyä minun maailmaan? Totta hemmetissä mä tykkäisin. Oo, sä näytät siltä, että sä oot yks meistä. En mä vois antaa sulle tuota tervetuloa ateriaa, mutta mä voin kertoa sulle yhden herkullisen tarinan. Kun mä kuvittelen muut. Ihan se. Mutta joo. Tarpeeksi läpineitä, mä ostan nuken siltä. Noin. Se painaa aika hemmetisti, joten ehkä tuurilla me saadaan tää sinne yhteen paikkaan, mikä me halutaankin se saada. Joka olisi.
suuri eliitin keskus, eli Palmia. Ja toivon mukaan tämä jakso menee sillä lailla, miten mä haluankin sen menevän. Eli loppuvan oikealla pamauksella. Tätä pommia ei vielä näitä kauheasti rassaa. Hyvältä näyttää. Vieläkin. Mutta mä haluaisin nyt vain edetä eteenpäin. Ja syödä näitä lentäviä sammakoita. Ne on aika herkullista. Aika ranskalaista meininkiä. Otetaan pikku välitauko tossa. Tipautetaan toi pommi nyt vähäksi aikaa tosta noin. Ei vielä viitti aktivoida tätä. Kyllä sitä ehtii sitten, kun ollaan oikeassa paikassa. Noniin. Hiila. Noin. Menes nyt. Hei! Noniin, kiitoksia. Jatketaan matkaa. No, on se nyt perhana. Te olette todellakin tietoisia mun näistä suunnitelmista, että laitatte jokaisen mosan mun kimppuun täällä. Mä en oikein arvosta semmoista. Mutta eliitti saa maksaa kaikista rikoksistaan. Voi kyllä. Näin me käytämme täyttä anarkiaa hyväksymme. Pistämme maailman tunnistamaan meidän suuren mahtimme. Syödään toi tosta. Noin. Ja sitten me jatketaan matkaa. No. Eteenpäin. Käynyt mummo lumessa. Oi, kyllä toi. Sattuu kovasti toi meidän pikkuinen pommimme tuossa. Karmaiseva tuhoase muinaisilta ajoilta. Kyllä tämä on niin perinteinen RPG. Edustuu katsotaan tähän keskiaikaan haulikoiden kanssa ja kiljotiineilla ja laserpyssyillä ja kannibalismilla. Mutta eiköhän jatketa matkaa jälleen kerran. Tämä on aika pitkä reissu. No niin. Olen kans valmistautunut tähän pienillä tuommoisilla jutuilla, jotka näette kohta. Mutta meidän koode siintää jo edessä. Joten me tehdään jotakin hyvin jännää kohta. Ja tässä on se paikka, mihin me haluttais laittaa tämmöinen pieni lelu. Okei. Onko se tiputettu? Joo. Kyllä. Sitten mä haluan vielä varmistaa, ettei me rahdata sitä meidän mukana täällä. Koska se olisi aika tommonen ikävä homma. Joo. Joten me tehdään nyt tälläin. Että mä luen tommoisen kuin Scroll of Escape. Noin. You read a Scroll of Escape. 6, 5, 4, 3. Oh. Tää ei näytä hyvältä. 2, 1. Broom kapoom. Boom. Whoops. Whoopsie. You are a criminal now. Joo, eli tää meidän suunnitelma ei nyt mennyt ihan nappiin. Tässä oli tarkoituksena, että mä olisin lähtenyt pakoon tuolla scrollilla, mutta se nyt ei niin kauhean nopeasti aktivoitunut, joten joo, se meni tälläin. Mutta katsotaan tässä seuraavassa jaksossa. Morjes!